Erittää on ylös se nyt! Ylös vaan! Hyvä, hyvä, hyvä! No niin joo! Squat! Rack! Ja pumppas! Hyvä! Squat! Hyvin ylös vaan. Rack. Ja 3-0. Kunnolla happea nyt sitten. Squat. Kertaa vaan. Rack. Squat. Uja vaan. Tehdään hyvin. Rack. Squat. Hyvä. Nyt olisi hyvä. Rack. No niin, nyt riitti. Syvyys puhuttaas. Kuna haave. Squat. Se oli happea vaan. Täysillä vaan. Ei, ja Squat. Squat. Täysillä vaan. Kerto ylössä! Otan nyt! Ja! Täysillä vaan ylös. Aineita jalkoihin. Squat. Kerto ylössä vaan. Tulee! Kevy. Ja! Squat. Yes. Thank you.
Squat. Bravo. Bravo. Squat. Rack. Hyvä. Ei rustaa työtä vasten vaan. Kunnon hape tilaa. Squat. Äysillä vaan. Squat. Squat. Start. Press. Rack. Start. Press. Rack. Start. Press. Rack. Start. Press. Erittää. Rack. Start. Press. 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 Ylös. Rack. Start. Press. Rack. Start. Press. Rack. Yes. Start. Press. Tervetta. Rack. Yes. Start. Press. Tervetta ylös. Rack. Start. Press. Näin hyvä. Rack. Tule. Start. Press. Rack. Start. Press. Kevyttää hyvin tulee. Rack. Start. Press. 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 Rack. Start.
Press! Hyvä! Hyvä! Rack! Start! Press! Kevyttä on! Työnnä! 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 Rack! Hyväksytään! Hyvä! No niin. Start! Press! Hyvä! Räppö! Start! Press! Murista! Ylös! Räppö! Start! Press! Ensi vaan ylös! Hyvä! Räppö! Start! Press! Vedä, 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 v
Down. Ja kolme kolme. Down. Siihen. Näillä revetään.